Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Tänään pelattiin Superpesistä Vaasan Hietalahdessa ja mailattarien vieraana Haminan palloilija. Ja Hamina tuli, näki ja voitti ottelun 0-1, ensimmäinen jakso 1-3, toinen 2-2. Kolmostilanteet 12-12. Tänään olosuhde oli tuo aikana vaikka vasta tuuli. Meillä täällä ottelun pelijohtajat Pekka Mäntymaa, Jussi Toikka, ykköspalkinnut kotijoukkoilta Riikka Pouso ja vierailta Essi Rytteri. Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan vieraista ja siellä ykköspalkittu tänään joukkueen lukkari Essi Rytteri. Onneksi olkoon, hieno peli sinulta. Kiitos. Mutta Essi, vedätkö yhteen tätä ottelua, niin mihinkä ratkesi tämä ottelu tänään, että Hamina täältä 2 pistettä vei? No, aika hyvin tehtiin sisällä tilannetta ja varsinkin ekalla jaksolla, niin oltiin kyllä ulkona tosi hyvin. Ja tietysti tuo tuuli nyt vähän ehkä vaikeutti asioita, mutta otettiin se huomioon ja pelattiin semmoinen tasainen hyvä peli. Ja kotijoukkueen ykköspalkittu tänään Riikka Pouso, jälleen tuttua tekemistä tuolla polttolinjassa sisällä numerolla 2. Mutta Riikka, mikä oli tänään mielestäsi se tekijä, miksi pisteitä ei jäänyt hienoa? No, tehtiin kyllä liikaa virheitä, että sisällä niissä merkkivirheitä ja myllejä, niin mitään, että ei tuolla virhemäärällä saa vaikeuttaa sitä sisäpeliä ja sitten kun saatiin tilannetta, niin ei vaan päästy onnistumaan. Näin varmasti tänään. Tänään huomiota kiinnitti vieraana lukkari Rytteri, tosiaan mainio peli tänään ja sattui noita vääriäkin tuossa takaisessa kohdalleen. Eli millä intuitiolla näitä vääriä siinä heittelet? Tuurilla tietysti. Tuurilla, pelkää tuurilla. Tänään oli hyvä päivä. Joo, pitää vissiin Lotto käydä tekemässä. Kyllä. Näin voi olla. Hieno peli häneltä. Riikka vielä tuohon polttoliin ja tänään vaihtomyöjä tehtävissä tietenkin, niin sanoit, että tänään tehtiin virheitä. Mistä se oli kiinni? Oliko ottelun valmistautuminen keskittymisessä jotakin häiriötä? Miten on luonnehtinut tilanne? Kuinka tuo olosuuden Riikka vaikutti tänään pelaamiseen? No siis varmasti vaikutti, että eihän ollut mikään lyöntikeli todellakaan tänään, mutta sama se oli molemmille. Kyllä juuri näin. Oikein paljon kiitoksia. Hieno peli ykköspalkintoilta. Päästään teidät loppuverittelyyn ja mennään pelijohtajien pakeille. Ja aloitetaan vieraista tänään. Jussi Toikka, onneksi olkoon vierasvoitto täältä. Kiitos. Miten vedät yhteen tämän ottelun? No tietysti aika niinku ehkä vähän se vastutuuli tuossa teki aika nihkeeksi sen pelaamisen ja sisäpeliin ja tuota, se oli sen takia vähän nihkeetä tuo. Niin varmaan meidän pelaaminen kuin sitten myös Vaasan pelaaminen ja sitten tietysti kyllä tuo Essi on nyt monta peliä tuossa syöttänyt aika hienosti. Tämä ei ollut eka peli ja kuuluu ehdottomasti tuohon sarjan niin kuin rohkeampiin lukkareihin ja parhaisiin. Että se on nyt pelannut tosi monta hyvää peliä ja antaa meille niinku tuohon ulkopeliin sellaisia eväitä, että pystytään kyllä taistelemaan sitten joukkueita vastaan hienosti voitosta. Että se oli Essilt mallikas ulkopeli ja tietysti sitten muu ulkokenttä hoiti oman tehtävänsä. Että se oli hieno suoritus. Kyllä, kotijoukkueen pelijohtaja Pekka Mäntymaa. Tänään ei sitten pisteitä jäänyt, mutta miten sinä näit tämän iltapäivän ottelun? No joo, meillä nyt ulkona annettiin siinä ekalla jaksoa ne 3 juoksua räpylästä ja toki saatiin se yksi sittenkin. Mutta kyllä nyt tuohon sisäpeliin hävittiin, että nollatilanne ja takatilanne prosentit aivan luokattomia ja toki osittain Rytterin hyvyyttä. Mutta se, että tehtiin kyllä itse varmaan 3 vuoron palot, niin ei kärsi siitä tällä kelillä varsinkaan, että hankala lyöntikeli niin ei suosinut meitä tänään tämä olosuhde, mutta toisella jaksolla vähän parannettiin tuota ulkopeliä, mutta siis sisällä taas tehtiin siinäkin vielä tyhmiä virheitä. Tiukkaa vääntöä, ei mitään kauhean kovaa tasosta peliä tänne. Vielä Jussi Toikka, teidän kun juoksusuhdetta katsotaan, niin teillä tuota tehtyjä juoksuja vielä tälle kaudelle. Eli teidän peli perustuu ilmeisesti tuon tiiviisen ulkopelaamiseen. No kyllä se tietysti niin on siihen perustuttava, että jos meillä on tässä saada pisteitä, niin ulkopeli pitää olla kondiksessa, jos paljon on tehty sen eteen töitä. Ja
siinä on ehkä ollut meidän vahvuus ennenkin sitten. Ja sitä kautta siinä hyvin, ja se on ihan selvä, että jos tuohon pitäisi saa vähän pitäisi enemmän alkaa saamaan aukki tuota sisäpeliin ja muuta, mutta kyllä se sitten tulee sieltä. Että, siis toki ollaan lyöty varmaan vähän vähemmän kuin joku muu, mutta ollaan pelattukin vähän kuin muu. Että se on niinku varmaan siinä osvittaa. Että meillä on ollut tässä aika kovikin peli, että Porit ja Raumat pari kertaa ja Seinäjokea ja muuta. Että sekin on siellä niinku taustalla. Että tässä nyt tämä heidän pelataan, kun tulee sitä päävastusta jopa. Kyllä vielä, ja Pekka vielä. Viikonloppu on Hyvinkään täällä, ja harjoitusviikko edessä. Mikä on harjoitusviikko siinä? Pidetään ennen, mikä on? Onko meillä siinä kolmen lajireeni ja fysiikat sitten päälle? Tämä on melkein viimeinen viikko, niin pystyy vielä treenaamaan ennen kuin pelirukka alkaa. Tämä on aika kovaa nyt ensi viikko vielä. Hyvinkään tuttu vastustaja, neljättä kertaa pelataan niitä vastustajia. Kyllä näin. Oikein paljon kiitoksia molemmille pelijohtajille ja hyviä loppukauden pelejä. Kiitos.